Kristillisdemokraattien paikallisosasto Forssaan on perustettu 1970-luvulla ja valtuutettuna ovat toimineet Jaakko Ojala, Leila Lahti, Eila Murtolahti pari kertaa, Katja Karisukki ja minä allekirjoittanut Pekka Murtolahti 3 kertaa. Ja olemme myöskin toimineet lautakunnissa, kuten monet muutkin osastomme jäsenet. Forssan kristillisdemokraatit lähtevät kuntavaaleihin 4 henkilön listalla. Ja me edustamme eri ammattiryhmiä ja ikäryhmiä. Meillä on nuori ehdokas ja sitten vähän varttuneempia ehdokkaita. Ja me olemme myöskin suhteellisen tuttuja, sanoisin hyvinkin tuttuja forssalaisille. Joten teidän on helppo sitten meistä valita. KD tukeutuu yleiseurooppalaiseen kristillisdemokratiaan, joka pyrkii lähimmäisyhteiskuntaan. Tärkeässä osassa ovat lapset ja vanhukset, joihin leikkaustoimet usein kohdistuvat. Sekä tietysti lapsiperheet, nuoret ja yrittäjät, jotka pitävät kaupungin elinvoimaa yllä. Kristillisdemokraatit haluaa olla rakentamassa oikeudenmukaista, turvallista ja asiakasystävällistä Forssaa, missä todella huolehditaan ihmisistä vauvasta vaariin ja tunnustetaan ihmisten arvo. Meille tärkeintä on perhearvot, eläkeläisten asiat ja liikunta, mutta yleensä ihmisten hyvinvointi työelämässä. Ja näihin ongelmakohtiin, mitä niin kuin on huomattu, niin niihin me halutaan tuoda niin kuin parempaa Forssaa. Ja todella haluamme olla heikomman ihmisen puolella, kellä itsellä ei ole ääntä.